Nostakaa käsi ylös kaikki, jotka tulitte katsoa tätä videoa, vain ja ainoastaan hienojen kuvapankeista lainattujen loppimaisemien takia. Just. Joudutte pettymään, sillä niitä ei ainakaan tässä videon alussa nähdä. Mut sen sijaan näette tässä alussa vähän virtaavaa vettä ja tietysti kissa. Toinen somekämppäivä käynnistyi Päivi Holopaisen keynote-puheenvuorolla tulevaisuuden teknologioista sekä tulevaisuuden yhteiskunnasta. Pientä inspiraatiota päivän tuleviin työskentelyihin. Tämän päivän keskeisempiä asioita on innovointi, uusien nuorisotyöllisten asioiden konseptointi ja kehittely. Ja leiripäällikkö Kiviniemi vihelsi innovoinnin käyntiin. Mutta asioilla on toinenkin puoli. Asioita on valmisteltu pitkään, ainakin jo edellisestä päivästä lähtien. Ja huipuilla fasilitaattoreilla Mimmillä ja Markolla oli selkeä suunnitelma, että miten he aikovat oman roolinsa suorittaa ja tehdä, kurkataan. Eli Mimmi ja Marko, miten te meinaatte ruoskia teidän ryhmää niin, että siellä syntyy kaikista ryhmistä parhaimmat ideat? No Mimmin ehdotuksesta me lähdetään sillä, että me aloitetaan päivä ponileikillä. Ja me lähdetään siitä sitten tämmöisenä hyvänä icebreaker-ryhmäytystoimintana viemään tätä konseptia eteenpäin. Ja sitten me annetaan ne kaikki mahdolliset puitteet ja työkalut ryhmille käytettäväksi. Ja luotetaan siihen, että se innovaatio on jo syntynyt ensimmäisen somekään päivän aikana. Ja se saa suorittaa vaan sen jälkeen. Ja poneistahan siis tulee meidän ryhmän aikana yksisarvisia. Ja loppuiltapäivä me kiilotetaan ainoastaan niitä sarvia. Myös toisenlaisia ohjeita saatiin. Okei, lähdetään kohti sitä, että millaisia verkkonuorisotyöhön liittyviä konsepteja te lähdette nyt sitten vähän pienemmissä ryhmissä muodostamaan tästä eteenpäin. Tavoitteena se, että lounaaseen mennessä teillä olisi selvillä se, että mikä on se konsepti, jota te lähdette työstämään sitten seuraavan muutaman tunnin sitten eteenpäin. Ja nyt jo sanon siitä, että kannattaa ajatella siis luovasti ja laajasti se verkko ja verkkonuorisotyö ylipäänsä. Niin kuin tuossa aamun keynoteissa kuultiin, niin verkko ei tarkoita pelkästään sosiaalista mediaa, se voi tarkoittaa paljon muutakin esineiden internetin myötä. Esineet on kytköksissä verkon avulla toisiinsa ja muuta, eli ajatelkaa luovasti ja laajasti sitä verkkonuorisotyötä. Ei sen pohjalta, mitä se on tällä hetkellä, vaan sen kautta, että mitä se voisi olla tulevaisuudessa. Innovoinnissa on tärkeää päästä oikeanlaiseen mielentilaan ja synnyttää semmoinen sopiva flow. Ja Innoboxista löytyy paljon siihen harjoitteita, mutta täällä somekampissa käytettiin muutamaa niistä. Ja tässä on seuraavaksi harjoitus, missä oli tarkoituksena yhdistellä kaksi toisistaan vähän poikkeavaa esinettä ja miettiä, että mitä näiden yhdistelmästä oikein syntyy. Ja kuka aloittaa kertoo oman parhaan innovaationsa? Me ajateltiin sellaista niin kuin palvelua tarjota. Puhuttiin tilatonttu, Uber-tonttu, että mikä se sitten onkaan, mutta on se region niin kuin emäaluksena jossain tunturilla. Ja siellä on se yhteyshenkilö, joka kontrolloi näitä tonttuja, mitä sieltä voi tilata. Että on näitä radiolähettimellä varustettuja puutarhatonttuja, joita voi, ne on sellaisia kyttäily niin kuin vähän sellaisia kameraa, miten me sitä mietittiin, että ne on sellaisia niin kuin stalkeri. Mutta sitten me mietittiin, että sieltä voi ihan munkinlaisia tonttuja, että saunatonttua voi tilata ja sellaista lasten pelottelutonttua. Mutta että se olisi niinku, jossain on sellainen päätonttu siellä tunturilla siellä reessä ja se kontrolloi näitä tilattavia. Sitten on sellainen mobiilisovellus, mistä niitä erilaisia tonttuja voi tilata. Päivän aikana kohdattiin suuria ajatuksia, suurta hämmästelyä sekä päästiin käymään mielenkiintoisia keskusteluita kollegoiden kanssa. Jokaiselle löytyy aamupäivän aikana oma ryhmä, jossa itselle mieluista ideaa pääsi. Sitä FOMOsta ollaan puhuttu, eli sitten me otettiin sitä ehkä turha ulkopuolisuuden tunne somessa ja miten sitä voisi sitten vähän vähentää. Eli ajateltiin tämmöistä sometauko. Niin yleensä se ei tule nuorelle näkyväksi se, että mitä ne on tehnyt, miten se niiden mielipiteet, mitä ne on johonkin kirjoittanut, on vaikuttanut siihen päätöksentekoon. Että se niin kuin
näkyväksi nuorille sekä muille, että miten se nuori oikeasti pääsee vaikuttamaan. Ideoita esiteltiin ja niistä saatiin palautetta myös ennen varsinaista grande finaalia. Tuomarit ja fasilitoijat eivät kyllä päästäneet ryhmiä aina ihan kauhean helpolla. Ja sitten olikin vuorossa ideoiden esittely. Seuraavaksi nähdään 11 päivän aikana syntynyttä ideaa. Asiasta kuin Digilabs 30-, eli se on matalan kynnyksen ketterää mikrorahoitusta erilaisiin digitaalisen nuorisotyön kokeiluihin, ja se toimii siis kansallisella tasolla, eli koko Suomessa. Digitaalisen nuorisotyön ongelmana monesti nähdään se, että asiat muuttuu tosi nopeasti ja organisaatiotöihin mukaan. Digilabs 30-sta voi hakea pienimuotoista rahoitusta nopealla aikataululla digitaalisen nuorisotyön kokeiluihin. Ja sitten nämä kaikki mikroraportoidaan, näistä kirjoitetaan NSA4. Se, miksi tämä on erityistä, on, että kansallisella tasolla tällaisen toimintakentän ketteryyden parantamiseen toimia ei ole ollut tällä tasolla vielä koskaan, mutta nyt on. Juttu on se, että saa ideoida, saa toteuttaa vapaasti. Meidän avulla voi kokeilla, ja sitten me autetaan myös jatkon kanssa. Tämä maksaa kaikki noin 100 000. Tutkimuksessa nuorisotyöntekijät koki, että heidän työn stressi ja työpaineiden kokemus oli kasvanut. Sen lisäksi nuoriso-ohjaajat usein kokee jäävänsä arjessa yksin. Me kehitettiin tämmöinen kollegabotti. Eli se tukee niissä tilanteissa, mitä nousee työssä, missä oma ammatillisuus saattaa ehkä olla vähän vaakalaudalla. Eli kollegabotti auttaa niin kuin sanottamaan sitä sun tunnetta, ja yhdessä sillä lailla ratkaisukeskeisesti päästään ehkä niistä ongelmista yli. Se tuntuu siltä, kun sä juttelisit työkaverin kanssa. Se tuntee nuorisotyön, se tuntee kentän, se tuntee lait, se tuntee asiakkaat. Se erottaa sen nimenomaan niistä kaikista muista mielenterveyttä tukevista boteista. Hyvinvoiva nuorisotyöntekijä on niiden kaikkien nuorten. Verkkonuorisotyön sertifikaatti, joka takaa verkkonuorisotyön perusteet kaikille, jotka tämän suorittaa. Eli tämä takaa työnantajalle, että kaikilla sen sertifikaatin suorittaneilla työntekijöillä on perusteet verkkonuorisotyöhön. Ne, minkä takia tämä on erilainen ja parempi kuin muut, niin tämä koulutustaso täytyy todistaa, ja tämä tarjoaa aina ajankohtaisen koulutustiedon. Tämä on tuleva alan standardi kaikkialla Suomessa. Monistettavuus on hyvin yksinkertainen, koska tuote on samanlainen joka puolella Suomea, eli sisältö ei muutu, oltiin Utsjoella tai Hangossa. Se myydään esimiehille, jotka pistävät rattaat pyörimään ja tuote toteutetaan työntekijöille. Kaikilla meistä on joskus ollut joku opiskelija, harjoittelija, työelämäkokeilija, tutustuja siellä omassa organisaatiossa tai firmassa. Ja meillä on kaikilla sama haaste niiden kanssa. Sieltä tulee tavoitteen asettelua koululta, pitäisi laittaa sitä ja tätä ja tota. Ne ei kerro mitään sille opiskelijalle, se ei ymmärrä niistä yhtään mitään, sitten sitä itse tuijottaa, yrittää ymmärtää. No, me lähdettiin ratkomaan tätä asiaa. Eli menetelmäksi meillä valikoitui tässä nämä digitaaliset osaamismerkit. Eli näiden avulla voidaan tuoda näkyväksi niitä oppimistavoitteita, mitä voidaan asettaa siellä työpaikan tai nuorisoalan puolesta. Ja lisäksi luodaan tehtävät sinne, joita sitten pystytään näiden osaamistavoitteiden tukemiseksi siellä tekemään. Me ajateltiin, että se voisi sopia tähän, koska se puhuu nuorten kieltä, nuoret saa niitä samoja pätsejä musta. Pick me up before you go go on sovellus, joka mahdollistaa nuorten liikkumisen nuorisopalvelujen ääreen applikaation avulla. Konsepti muistuttaa taksia, mutta se on kaikkea muuta kuin taksi. Ajanrajoittu perustuu Pick Me Up-sovelluksen tulleisiin kyytipyyntöihin. Nuorisotekijä on autossa kohtaamassa nuoria. Auto tuo nuoret suoraan palvelujen ääreen. Ja Pick Me Up mahdollistaa liikkumisen syrjäseudun nuorille, tapahtumiin, tiloille. Saadaan syrjäseutujen nuoria kiinnitettyä toimintaa. Niin, ja huomasin muuten semmoisen asian tässä, kun leikkelen nyt tätä videota, että tuossa kun kuvattiin noita lopullisia pitchauksia, niin välillä kamerasta oli näköjään muistikartti loppunut ja jostain oli akku loppunut. Mutta sellaista sattuu. Kaikista saatiin kuitenkin jotain talote, että jos ei nyt ihan omaa naamaa näy, vaikka äänessä pitäisi olla, niin tiedätte syyn. Nuorten tavoittamisen ongelma, joka ratkaistaan sillä, että luodaan Wilmaan integroitu nuorten sivusto, että sinne Wilman sisälle saadaan myös sen oppilaitoksen ulkopuolisia toimijoita. Ja sitä sivustoa käyttämällä nuori pystyy keräämään tällaisia pisteitä, joilla ansaitaan erilaisia palvelukuponkeja harrastustoimintaan, mihin tahansa.
Sitten siellä on myös reaaliaikainen kysy-vastaa-palsta, ja nuorilla on mahdollisuus keskustella toistensa kanssa valvotussa ympäristössä. Koulu- ja nuorisopalveluiden yhteistyö vahvistuu, ja nuoren aktivointi näiden palvelukuponkeiden... Anonyymi DP on yhteisö, joka on tehty nuorille, jotka kokee anonyymiä syrjintää ja vihapuhetta sosiaalisessa mediassa. Anonyymi syrjintä ja vihapuhe itsessään luo tätä ulkopuolisuuden tunnetta, mutta sitten taas toisaalta ulkopuolisuuden tunnetta luo myös se, että nuori joutuu jättäytymään sosiaalisen median ilmiöiden ulkopuolelle. Ratkaisuna sitten yhteisö, jossa keskitytään rakentavaan ja turvalliseen vuorovaikutukseen anonyymisti. Hyödynnetään nuorille tuttuja alustoja, kuten Discord, IG ja Snapchat. Siellä on nuoret, vertaisnuoret ja ammattilaiset, esimerkiksi poliisi ja nuoriso-ohjaaja samassa yhteisössä. Eli halutaan tuoda ilmi se, että vaikka anonyymisti sanotaan asioita, niin saattaa muun muassa rikkoa lakia. Mutta halutaan myös tuoda se anonyymi tsempparihomma esille, että siellä voi myös olla tosi positiivisia kokemuksia. Eikö koskaan tuntunut, että teidän ammattitaitoa ei ole arvostettu tai teidän osaamista on väheksytty? Silloin kun olette kertoneet, että töissä on ollut hauskaa ja olette vaikka pelanneet bilistä nuorten kanssa. No, meillä on ratkaisu tähän. Eli me uskotaan ja väitetään, hauskuus lisää yhteenkuuluvuutta. Ja se on usein käyttämätön voimavara. Ja tässä on ilorobotti. Ilorobotilla me tarjotaan nuorisotyön sidosryhmille henkilökohtaisia kokemuksia hauskuuden vaikutuksista ja hyödyistä työssä ja työyhteisöissä. Ilo tarjoaa sitä huonoa läppää, elämänohjeita ja ryhmätehtäviä. Ja me uskotaan siihen, että yhteiset kokemukset yhdistää ihmisiä. Tavoitteenamme on, että arvostus nuorisotyötäkin kohtaan lisääntyy. Ryhmäongelma oli se, että miten tästä nuorisotyöstä, tärkeästä, hyvästä työstä, mitä me jokainen tehdään, niin miten se tehdään nähdyksi? No mikä se meidän konsepti sitten oli? No se on tällainen Poliisit TV-sarjasta otettu mallia, eli kuvitelkaa tosi TV-sarja Poliisit, mutta ihan sama sarja nuorisotiloilla, nuorisotaloilla, jossa seurataan ympäri Suomen erilaisia nuorisotiloja. Siellä olevia erilaisia nuorisoohjaajia ja erilaisia nuoria siellä niillä nuorisotiloilla. Aluksi, kun puhutaan konkretiasta, niin se olisi pilottijakso YouTubeen. Ja sitten, kun se räjähtää käsi viraaliksi, niin sitten Fremantle Media ostaa sen. Ja sitten siitä tulee ihan pro. Kaikista muista ammattinimikkeistä melkein tälleen tosi TV-sarjaa. YBR on pelillistetty ympäristökasvatussovellus sun älypuhelimellesi. YBR on ihan konkreettinen ratkaisu kertakäyttökulttuurin ja roskaamisen vähentämiseksi. Ja tähän liittyy erilaisia pelimoodeja, joista ensimmäinen on roskareviiri. Valtaa joukkueellesi alue paikannuksen ja kameran avulla. Ja pidä se tietysti roskattomana. Ja sitten toinen keino saada näitä pisteitä on trash per minute, eli TPM. Ja toinen pelimoodi, mitä tähän liittyy, niin on tällainen weekly challenge, missä on sitten näitä viikoittain vaihtuvia haasteita, vaikka tuunaa sun konssit tai tee vegeruokaa. Ja tämähän on hyödynnettävissä sitten myös ihan KV-nuorisotyössä, koska lopulta te voitte päästä global levelille. Työntekijä ja talolle pamahtaa 100 nuorta. Mitä ihmettä siinä niin kun voi nuoriso-ohjaaja, mitä muuta sun pitää tuntea kuin sitä riittämättömyyden tunnetta, mistä mä löydän sen ihmisen, kuka nyt eniten tarvitsee mua? Ei mitään hätää. Kun sä oot hankkinut sohvin, niin se on pari viikkoa seurannut esimerkiksi mun toimintaa, miten mä vuorovaikutustilanteissa toimin ja mitkä on mun vahvuusalueet siinä. Koska kun ne nuoret pamahtaa sinne tilanteeseen, mulla tulee mun laseihin tietoa, että hei, tuossa huoneessa on muuten semmoinen tilanne, johonka sun osaaminen on se, mikä on parasta. Mä saan sen tunteen siitä, että mä olen mun oman ydinalueen keskiössä ja mun ei tarvitse mitään muuta miettiä kuin vaan sitä, että mitä se nuori multa haluaa, mä voin auttaa häntä. Somekampi aikaa, niin ehkä mahdollisesti yksi odotetuimmista ohjelmanumeroista on ollut Pasin perinteinen tietovisa, joka on jo ainakin kerran järjestetty ja sitä on pyydetty uudestaan ja kurkataan vähän, mistä tässä Pasin tietovisassa oikein nyt sitten niin kuin on kyse. Äsken kun oli toi aloitustilaisuus, niin oikeastaan ainoita kysymyksiä, mitä siellä yleisöstä nousi, niin oli, että koska on Pasin legendaarinen tietovisa, niin avaisi nyt vähän tyhmemmällekin ja tietämättömämmälle, että mistä tässä sun legendaarisessa tietovisassa on kyse. Siis
kysehän on tietovisasta. No niin, kiitos. Todennäköisesti 10 kysymystä. Mun pitäisi vaan päättää, että onko siinä joku aihealue. Todennäköisesti jostain ajankohtaisesta aiheesta tulee jonkunnäköistä. Ainakin yksi kysymys. En tiedä, mikä se aihe sitten olisi. Mutta jotain jännää. Ja palkinto tulee olemaan aivan huikea. Mikä tästä sun tietovisasta tulee tekemään niin spesiaali, miksi jengi sitä haluaa vuosi toisensa jälkeen? Mä luulen, että siinä veto on samanlainen kuin kaikki noin televisioiden visailuohjelmat ja pub-tietovisat ja tämmöiset vetoja. Siinä on tämmöinen kilpailullinen asetelma ja sitten siinä on kuitenkin sitä vähän semmoista, pääsee sillä omalla päänopin sisällöllä brassailemaan sitten muille. Plus se ei ole sporttista, vaikka Santasportissa nyt ollaankin. Kaikki ei tykkää sportista. Hei, mitä te täällä kyyläätte vielä? Menkää nukkuu, ei täällä enää mitään ole. Tai menkää kotiinne, tai osallistuakaan somekamppiin, tai jotain. Ei kun, niin, lupasinhan mä siis, siksihän te täällä ootte. Te haluatte tietää siis oikeat vastaukset niihin Pasin tietovisakysymyksiin. No, ne löytyy, ne tulee nyt.